vuoden. Katsotaanpas nyt tuo tukin teko nyt ihan porukalla, jotta mitenkä minä, että ei tule alimittaisia. Eikä kuituihin ei mene tukkia. Katsotaanpas nyt ihan kaikessa rauhassa porukalla tämä homma. Mitenkä minä tien tuon tukin jakamisen. Nyt mulla on tämä tukki, nyt on pikkusen runko vähän erillään, että mä oon vierä on tuosta, pitää katsoa saako tästä yleensä tästä tyveltä tukkia vai pitääkö se kuijuksi laittaa, se on vähän vierä on. Tää lähtee tuohon ulostamaan. Todennäköisesti tuolta latvasta suapi tuki, mutta katsotaan mitenkä minä merkkoon tuon latvan ja sitten tehdään. Nyt minä ensin katkaisen tuosta tuon. Siinä on sahalla, kun tämä katkaistu, perkele. Urpokasta. Sahalla katkaistu on tämä. Ja minä katkaisen tuon ohuen siitä. Ei varmasti erru. Ohuen katkaisen siitä tuon piästä tuon tasson tuon pian. Lähdetäänpäs nyt ulostettaan nyt, eli mennään pellolle kahtomaan nyt. Eli nyt se on tasattu tuo pia. Pia on jo semmonen, siinä on semmonen lovi on, jotta se jouti katkaista vähän enempi tuota pian. Lähdetään nyt tarkastelemaan runkoa mitan kanssa. Mitenkä minä käytännössä sen tien. Tässä muuten on sitten, no katsotaan sitten kun tullaan sisälle, niin jotenkin se käytännössä männö tämä homma. Eli kun lähdetään tukkia jakamaan, niin työvälineenä ovat väri ja mittasakki. Lähdetäänpäs nyt, merkataanpäs ensin se minimi läpi mitta, eli 16 senttiä, joka on latva. Mennään näille seuvu. Tähän mennään 16 senttiä. Katsotaanpas miten se sujuu. Eli siinä on nyt 16 kohdalla on minimiläpimitta. Eli 13, 14, 15, 16. Nui. Ja nyt se vaan yksinkertaisesti. Tuossa on. Tuokin on vielä ohut. Jos oikeastaan tähän asti olisi. Mä oon jännän muotoinen vähän tämä runko. Tässä on nimittäin mutkakohta on. Samoin tuolla tyveellä. Niin kuin näkyy tuossa, missä on tuossa sitä lyhyen kuiju, jos tekee, niin saa oikaistua tuo. Silloin ehkä 3/8 saisi tähän asti. Tässä ottaa tuo. Eli se on kuoren pieltä 16 senttiä. Siinä on tuota. Eli siihen pannaan nyt merkki. Minä en auki yhdelläkäällä, en hyvää imme. Varmistetaanpas vielä, eli 16 senttiä on tuo. On tässä kohta. Nui. Eli käytännössä tällä tavalla minä joka tukin katon tuon latvan. Jos on pitkä runko, niin se on helppo jakko, kun näkyy tuon minimiläpimitta mitaan. Niin se on helppo siitä sitten jakko. Katsotaan tuota minun mittalaitetta tuo. Tässä nähdään, että tässä on aika paha mutka on. Tästä ei kyllä oikein tukkia ei tule.
Eli periaatteessa mä oon vähän hankalan muotoinen, mutta periaatteessa me voitais on tuosta lähtöä mutkittelee. Ei sitä kyllä uskalla tehdä kuin lyhyen kuijo. Vähän huono. Tää hyvä esimerkki oikeastaan, koska mitenkä hankala se voi pelillä olla. Suorassa puussahan se on helppo, kun merkkoo vaan tuon minimi läpi, mitä on tuonne, niin katsotaan sitten tuota minun mittalaitesysteemi. Eli on, tämä on kyllä, se on kyllä aika vierä. Jos sitä tekee kuion, niin vielä ehkä 3-8 saisi. Saattaisi just 3-8 tukin suoa. Sanotaan, jos tuosta nyt katkaisi sen kuion suo. No. Tuo on sen verran mutkallinen tuo. Mutkan puavo on se mutkan puavo. Joo, niin se on. Ei sitä kyllä oikein tukkia tule. Eli nyt me on merkattu se minimilatvan läpimitta on tuolla merkattu. Ymmärrätkö? Hää? Saatana! Ymmärrättekö tätä mitta mistä? Joo, eli nyt on siis latvan läpimitta on merkitty minimi. Eli sen alle ei saa tukkia tehdä. Otetaanpa sitten minä otan rukkaset tästä. Tässä on kamera nähdäksemme paremmin. Eli nyt meillä on siis latva läpi mitta merkattu. Ja katsotaan tuota minun mittalaitettani. Joo. Eli mitta systi. Tuo fluorisoiva väri näkyy, merkkausväri näkyy hyvin. Tuolla näkyy tuo minimi läpi mitta. Ja tuossa näkyy, mistä pitäisi melkein katkaista kuijuksi tuolta. Pakko katkaista. Tuossa. Tässä on se minun mittasysteemi. Eli tästä näkyy, monellako iskulla mikkin mitta tullo. Eli 5-2 tullo 4,16 iskua. Eli tuossa rangasta, tuossa liukuosassa on 10 sentit merkattu. Eli se on 4 plus sitten melkein 20. 4,13 tullo 3,3 iskua, eli 3 täyttä iskua sitten 30. 3,8 tullo 3 iskulla himpun verran, ottaa tuon hampaan verran tänne päin, niin tullo 3,8. 3,13. Nyt ei sitten olekaan. No apumitta on 3,13. Latvapaksuus 20-25. Saisi niinku tässä tapauksessa ei pysty semmoista tekemään. Eli se on katkaistava tuossa. Eli katsotaanpas nyt se tämä homma. Mä luulen, että siitä 3,8 tai ehkä 4,13 sen suottaa suoa. Joo, katsotaanpa. Minäpä rupean rumputtamaan. Eli ensin katkaistaan se kuitu. No niin, nyt katkaistaan ensin se kuitu siitä. Eli tuo mutkainen osuus tehdään kuin. Se meidän latva läpi mitta lähemmäs tuossa, eli se on tuossa kohti nyt tuo. Eli nyt sitten lasketaan, se on saattaa tuo 3,8 aika lähelle männä, eli 3 iskua.
Ja kolme iskua sitten tuon hampahin leveys tuo. Se saattaa aika lähelle tulla tuosta, eli yksi tullo tuo yksi tuommoinen 38 tukki. Kaksi iskua, kolme iskua, siitä tullaan 4, 13, eli nyt pannaan 30, 10, 20, 30, eli tuossa olisi 4, 13. Niin nyt sitä himpun verran me jouduttiin tinkimään, koska 5-2 sitä ei olisi tullut ennen. 3-30 se tuli, mutta 4 iskua me ei olisi suotu sitä ennen. Se olisi mennyt jo tuota alimittaiseksi tuo latti. Eli siitä tuli 4-13 tukki nyt. Tuomme. Ja nyt on se. Nyt me ei suora sitä tukkia, eikä 5-2 ei ole suotu siitä. Me ei ole pakko tehdä tämmönen. Eikä taas niinku 2-3-8 ei ole suotu. 4-13 on, joka me suottiin nätisti siitä. Ja siitä on nyt suora tukki, koska se mutkainen osuus tehtiin kuijuksi. Ja nyt tämä loppuosa puijaan kuijuksi. Sitten tosta vähän lyhempi. Elä nyt kamera huittoon, minä rupen nyt muuten touhuva. Se on oikeeta peliä. Se! Teemme tukkia tällä vehkellä. En tiedä, onko tämä hyvä vai huono systeemi, sitä minä en tiedä. Tämä on minun systeemi. Toinen vaihtoehto tietysti olisi merkata nuo katkaisukohat tuolla metsurin mitalla. Sitäkin on tehnyt joskus. Mutta minä tämän systeemin kehitin ja se nyt niin tällaisen sopi tarkasti tuon. Näillä iskuilla ja noilla välimitoilla, niin sen saa pitää tarkasti. Joo. Mutta tämmönen, mutta ei mene tukkia kuivuus.